Brother Christmas teki jo viime vuonna Kotimaan Energian kanssa paljon yhteisiä hyviä tekoja. Ja tänään aloitetaan tämän vuoden hyvät teot. Tänään saadaan myös mukaan Kotimaan Energian henkilökunta. Moikka. Morjesta. Moi. Loistavaa, kiva, että lähditte mukaan. Joo, kun mulla on niin vanha tämmöinen mikro. Niin. Se on semmoinen 30 vuotta. No sehän on se sama ikäinen kuin te melkein. Miltä se elämä maistuu? Niin? Elämä vai? Niin. Ihan mukavaa tällä hetkellä. No niin. Ruuneperin tortti suu. Sanoisitko sinä muoreen? Käy silmälääkärillä. Ihan oli huomata se, että miten voi pienillä teoilla tehdä niin paljon hyvää. Ja meillähän jatkuu yhteistyö, eli tänä vuonna joka kuukausi tehdään tällaisia erilaisia juttuja, niin tästä vaan vauhti kiinni.